Ei sun kannata tosta Helenan popposta välittää. No, ökkäreitä koko sakki. Ja juuroavat oikein urakalla musta ja Jutasta. Ei se sen takia sitä ärsynty, vaan Eliasta ärsytti, kun sä mollasit homoja. No onpa Erkkän aikaista porukkaa. No ehkä, mutta ihmisiä ne on homotkin. On niilläkin omat halunsa. No, mä lähden tästä nyt saunaan. Kuinka monta ihmistä ajattelit vielä suututtaa typerillä puheillas? Nää mun heitot on aika pientä sen rinnalla, mitä sä oot puhuellut. Monta ihmistä sä ajattelit vielä tappaa? Jos sä yrität loukata mua, niin onnistuit. No hyvä. Sitten sä varmaan älyät häipyä ja jättänyt rauhaa. Sinä täältä häivyt. Ota nyt iisisti. Alkaa oikein pelottamaan, että seuraavaksi sä listit mutsin. Jos et sä nyt lähde. Niin mitä? Alkaa pyssyt paukkua vai? Sun naamas alkoikin mua jo ärsyttää. Et siinä mielessä mä lähden oikein mielelläni. Ja takaisin jo sitten tulemista! Poika kulta. Juokse karinoluita. Mä teen omassa kodissani ihan mitä mä haluan. Kuule, sä oot täällä pelkkä käki vaan, joka on vaan vallannut tän taalasmaitten pesän. Missäs Kari on? Se pesii tästä edespäin jossakin muualla. Siis mitä sä tarkoitat? Mä heti sen ulos. Se mitä? Sun ahdasmielisen poikas oli korkea aika lähteä täältä. Omat poikas on kuin mitä lie, rossoja ja autovarkaita ja... Sebastian ja Sergei käy rehellisissä töissä. Missä lie ovat hämäräpuvuissa? Sultahan on ne perinnyt ne mafiakeenisäkin. Nyt riittää! Ja menoahan et kuule tönissäkin haaskalintu, korppikotka, nilviäinen! Ulos täältä noita! Mä painu itse takas sinne Malagaan espanjalaisten kiusaksi! Iberiaan sinä kuulut! Päästä irti! Väkivaltainen hullu! Paraskin puhuja! Et koske siihen tauluun! Ei saatana! Tässä sopiva kaulakuva! Lehmän kellot! Kuule, tästä saat. Aapa! Mä lähden poliisikaan! Tässä ei ole mitään järkeä. Hyvä, että luovutit olisit kuitenkin vaan hävinnyt. Kuka täällä on riehunut? Kari varmaan käännös. Usko jo, sä et mulle pärjää! Vieläkö sä kaipaat verta nenästässä? Hei! Mitä hittoa täällä tapahtuu? Toi Jakka heitti Karin ulos ja aiheesta. Se jättä ei tuu tänne ennen kuin oppii käyttäytymään. No ei olis pahitteis teille kahdelle. Juu, sano se teille Kotkalle kanssa. Kuule, sut ja sun poikas pitäis viedä autiolle saarelle. Sinähän se tässä perhematkailua harrastat. Veit puolet sukuaski sinne Siberiaan. No nyt! Riittää! No kuule! Joo hei, niin riittää! Täällä on jatkuvasti joku mylly käynnissä. Ensin Jutta nostelee Kari seinään ja nyt te otatte matsi. Toi hullu hellu tän aloitti. Enkä aloittanut. Kaikki sun poika syytä. Käyttäydytte kuin kakarat. Nyt pitää rauhoittua ja siivoa tää sotku. Onko selvä? Helena lähti kävelylle. No, mä nyt sitä tässä.
Vaikka hyvä on, ettei ole täällä mukiloimassa viattomia ihmisiä. Älä nyt väitä, että se yksinään tappeli. Eihän näin sitä, mutta pakkohan mun oli puolustautua sen ikän lopun ninjan hyökkäyksiltä. Luulasta mä vielä uskon, että se ajautuu tappeluun. Mutta säkin oot ihan samanlainen. Pakkohan mun oli puolustaa itteeni. Ulla menetti täydellisesti malttinsa. Niin sen jälkeen, kun sä olet heittänyt sen pojan pihalle. Mä teen sen sun ja kaikkien parhaaksi. Karin käytös alkoi olla jo liian törkeää. Siis ihan ilkeyttään se ajo Karin pois täältä. Se halusi vaan loukata minua. Mä ymmärrän, mitä sä tarkoitat. Nyt on vaan parempi unohtaa, että yrittää elää Ullan kanssa sovussa. Kyllä mä pystyn pitämään hermoni kurissa, mutta Ullalta se ei onnistu. Siis mä ihan sivistyneesti yritin selvittää sitä tilannetta, mutta tää hulluhelu, tää rupes, tää pillastu, rupes heittelee minua kaikille kirjoilla ja kaikille jauhoille. Hei, annetaan olla. Ja jatkos ei mitään riitä, okei? Sano se sille hellulle. Sehän tässä tätä riitaa kylvää. Oppitunti numero 1. Ullan Pihla Ekadun parhaat lihapullat. Siis, sä tulet olemaan niitä harvoja ja valittuja, jotka saa kuulla mun ensimmäiseksi mun salaisen reseptin. No, mutta mä ajattelin kyllä lounaaksi blinejä ja mulla on aineksetkin sitä varten. Mä ajattelen sinä mitä vaan, mutta meillä on ihan muut suunnitelmat tässä Iidan kanssa. Hei, sun ei ole pakko alistua Ullan tahtoon. Älkää sotkeko mua nyt tähän. Sinähän sit tässä määräilet kuin joku pirttihirmu. No itse sä retuutat tyttöä keittiöön. Jaa. Taasko tää alkaa? Mä kaksi ei pysty olemaan samassa tilassa hetkeenkään riitellyt. Mä arvasin. Siksi mä soitinkin Vaarille. No, mitä sä nyt Sepolle tästä soitit? Pyysin luvan. Niin mitä varten? Että teet molemmat pihalle. Ja sanoi, että anna palaa vaan. Minä en lähde tätä mihinkään. Mä oon luvannut äitilles pitää susta huolta. Ja mä olen luvannut saman Iidalle, eikö niin? Tähän löytyy varmasti joku toinenkin ratkaisu. Jos tää meno jatkuu, niin noin varmaan kohta tappaa toisensa. Jos me nyt kuitenkin yritettäis Ullan kanssa tulla paremmin toimeen. Aikuisia tässä ollaan. Toisin ainakin minä olen. No ei se kyllä eilen siltä näyttänyt. Ai miten niin? Joo, no niin, ei kato tätä enää sekuntiakaan! Nyt molemmat pakkaa kamansa ja lähtee ulos täältä. Voi voi. Mitenköhän ne nyt siellä keskenään pärjää? No jos se sua noin paljon huolestuttaa, niin ehkä sun kannattaisi tarjota Helenalle rauhan piippuun. Jos Tale sitten vaikka innostuu perumaan se häädän. Ai, että mä rupesin mielistelemään Helena kuulaneessa. Elä kuule unta nää. Ei sitten. Venäjälle, kun ajattelit muuttaa. En mä voi ymmärtää. Varsinkin Iida on niin haavoittuvainen. Täytyisi ottaa tyttö meille asumaan. Te rouvat ette saa sovintoa kerran aikaiseksi. Mä en usko, että Ulla on siihen valmis. Oot sä. Oho. Ulla haluaa keskustella. Mitä te täällä teette? Me juteltiin Ullan kanssa. Niin, me tultiin siihen tulokseen tässä just, että ihan turhaahan meidän nyt on kinastella turhanpäiväisistä asioista. Kinastella? Tää painette tuolla lattialla. No, ehkä se oli tarpeen, että ilma puhdistuisi. Ei. No, mutta sellainen ei enää toistu. Ei. Tästä lähtien me vedetään yhtä köyttä. Niin kuin sisarukset. Ja nyt kun ollaan sovittu tää juttu, niin nyt voidaan jäädä tänne asumaan sitten. Ei ikinä. Älä sä nyt jatka riitelyä. Jos nää kaksi on sovittu, niin kai säkin voit vähän joustaa. Okei. Mut yksikin riita, niin te lennätte pihalle. No,
Kelpaasko nyt? Joo, just siinä. Sä on ihan niin kuin uusi. Niinpä. Todella onkin. Pystytäänhän te yhteistyöhön, vähän kuin tsemppaatte. Totta kai me pystytään. Vaikka välillä ollaankin oltu vähän mahdottomia. No, mutta hei, nyt varmaan Kari voi muuttaa takas, kun te olette saanut sovittua. No, katsotaan sitä sitten. Mennäänkö? Joo. Pitäkää toi linja. Joo. Hei. No niin, ja nyt tän hirvityksen voisi heittää tosta helekuttiin. Jos sen teet, menet itse perässä. Yritettäis nyt käyttäytyä, kun kerta luvattiin. No, suostun tähän vain ja ainoastaan nuorten takia. Just. Tässä kohtaa ollaan kerrankin täysin samaa mieltä.